Täällä on suomalaisen elämän, pientalonpoikaisen, vennamolaisen elämän juurilla. Täällä ei puhuta talouskasvusta, ei tuottavuuden noususta, eikä elintasosta, eikä työllisyydestä. Täällä eletään elämän ja luonnon kierron ja luonnon uusiutuvan kasvun ehdoilla ja ajatuksilla. Täällä ei ajatella, että täällä pitäisi olla talouskasvua. Talouskasvu on täällä kirous, haitta, häiriö, elämän kierron pilaava semmonen syöpivä ja kakkanen sana, kuten eurobyrokraattialla pitäisi ampua haalikolla ohtaa. Täällä ammutaan byrokraattia haalikolla ohtaa, täällä ei tarvita neuvonantajia, jos niistä ei ole mitään apua. Täällä eletään elämää. Elämää elämän ehdoilla. Elämä. Mitä vitu yrittelijäisyyttä ja talouskasvua täällä voisi olla? Muuta kuin luontaiselinkeinoja ja niiden johdannaisia. Mitä hiton? Ja luonnon rauhaa. Mitä talouskasvua täällä pitäisi taikoa ja nostaa esille? Täällä on maan uusiutuva kasvu ja elämänvoima ja energia vielä voimissa. Ja vanhojen elintapojen ja arvojen jäänteet nähtävissä. Mitä paskaa täällä tarvitaan? Semmosia muita ulkopuolisia selittäjiä ja selvittäjiä. Elämä. Ei tämmöinen onnistu enää Suomen asemakaava-alueen näiden köyhien ja työttömien kanakopeissa, minkkitarhoissa ja slummeissa, jossa poliisit ja sosiaalit kusee ja paskaa niskaan Elämän arvot, elämän kierron arvot. Kyllä sivilisaatio toimii ilman rahaa ja talouskasvua ja nousukautta ja muuta tämmöistä. Mitä rahalla on merkitystä, jos maa ei aina ruokkaa, polttoainetta, energiaa ja ravintoa ihmisille? Rahaa voi työntää vaikka ihmisen persläpeen tai yrittää syödä, mutta se ei auta mitään